että katso löytyykö täältä joku suu vai miten se käy. Tuossa aikaisemmin oli tuota tuulipuistoaluetta, niin täytyy sanoa, että sinne kun oli kylvetty tuosta nyrkin kokoista kiveä, niin, niin se oli aika ärsyttävää ajella. Siinä ei kovin vauhti päässyt nousemaan. Mutta nyt pitäisi päästä Pyhännälle sitten, siellä olisi ajatus tankata. Elikkä eiköhän siihen mennessä olla saatu melkein se 200 kilometriä mittariin, niin se on hyvä hetki tankata siinä. Päästiin lähtemään Pyhännältä eteenpäin ja sehän sanoo vähän persialkastamaa vettä, mutta onneksi vain muutama pisara ja nyt täällä päin taas selkeämmän näkö, että harvinnisesti paljon asfalttitietä tässä kohdassa ollut nyt, mutta eikö se tästä vielä sitten toraksi muutu jossain vaiheessa. Ei se niin ihmeellisesti, että koetaan päästä sinne Kärsämäen alle seuraavaksi sitten. Tai alapuolelle.
Joo, piti pysähtyä tähän Törölän tie. Pikkusen pakaroiden venyttelyä ja maisemien ihastelua. Oikein nätti paikka. Eiköhän me jatketa matkaa. Päästiin taas takaisin tähän nelostielle ja taas meillä alkaa satamaan, mutta katsotaanpa päästäänkö väistämään, kun käydään tuonne Tiidenkylän suuntaan. Se voi olla, että näyttää siltä, että siellä saattaa sataa jopa enemmän, mutta johan tässä ollaankin päästy aika pitkälle ilman vesisre. No mennäänpä katsomaan, millainen Tiidenkylä on. Eiköhän tääkin oo ihan hyvä pätkä, mieluummin täällä täältä kiertelee vähän, kun ajaa tuota nelostietä, että tää 690 enduro pyörä, niin se ei oo ihan tuossa asfalttitaipaleella omimmillaan. Mutta katsotaan, jos tää tästä muuttuu vaikka sodatieksi kohta pian. Palaamme asiaan taas. Naamaa, mutta vähän jäi vajaksi siinä vaiheessa, kun todettiin, että kortti ei toimi tässä paikassa. Tai mikään kortti ei tällä hetkellä toimi. Niin eipä sitten sitä ruokaa siitä saatu, joten eipä sillä niin väliä lähinnä jatkamaan matkaa. Se olisi ähtäri pari sataa kilsaa, niin katsotaan siellä, jos siellä olisi joku ruokapaikka saatavilla.